Kiitos. Ja sitten Kenneth Morelius, ole hyvä. Täällä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut ja muut kuulijat. Keusote, kuntayhtymä, karahti matalikolle, kuten Everkiini, jo ennen hyvinvointialuetta. Jotta laivamme pääsisi jatkamaan matkaa, niin tarvitsemme joko ulkopuolista apua tai sitten lastia pitää keventää. Ensin mainittua apua ei tule ainakaan valtion tai maamme hallituksen suunnasta. Ja toisaalta laivamme lasti on tullut vain raskaammaksi viime vuonna, kun sitä pitäisi keventää. Mielestäni valtuuston kaksi tärkeintä asiakirjaa on se talousarvio ja toisaalta tämä tilinpäätös. Että se oli jo aikanaan, olisiko ollut antiikin kreikkalaiset tai atenalaiset tai mitkä nyt tahansa oli tässä demokratian kanssa tekemisissä, filosofit, niin puhuivat antiteesistä, teesistä ja synteesistä. Eli meillä niin kuin periaatteessa teesi voisi olla että talousarvio, mikä määrittelee sen, että millä rahalla, mitä me tehdään. Ja antiteesi voisi olla sitten tänään tämä tilinpäätös, eli katsottu sitten, että mitä me sillä rahalla saatiin ja mikä meni vähän mettään. Ja synteesi voisi olla sitten se, mitä me otetaan opiksi tästä, että me saadaan talousarvio 24 vähän paremmaksi. Eikö näin olisi? Joo, okei, tämä filosofiasta. Sitten pari kommenttia tästä päivän agendasta. 93 sivua painavaa tekstiä. Hyvä juttu. Itseäni häiritsi yksi luku siellä kaikkein eniten. Katso sitä toimintakulut. Talousarviossa 23 siellä oli luku 854 miljoonaa. Ja tilinpäätöksessä toteutuneessa sellaisessa 934 miljoonaa euroa. Tässä me ollaan saatu hyviä selityksiä, mistä tämä 80 miljoonan käppi on tullut. Mutta se on valtava summa, melkein 10%. Mutta toisaalta sitten näytettiin pelastustoimen budjetti. Oli pieni, 16 miljoonaa, vain 16 miljoonaa. Mutta sitten kun katsottiin sitä, että kuinka paljon ne meni mettään, puhutaan aika pienestä marginaalisesta erosta. Ja nyt voisi ehkä olla sitten jollakin maakuntamatkailun paikka tuonne Vantaalle katsomaan sitten, että mitä se pikku pelastustoimi tekee oikein, että pysyy budjetista. Tämä oli vähän semmoinen heitto, mutta siitä saattaa olla jotain ajatuksen poikastakin. Ja enpä viitsi mainita, että HUSin menolisäykset viime vuonna, niin ne on enemmän, mitä me ollaan saatu sillä nyt, kun sitten henkilöstö saa potkut ja osa virkoja lakkautetaan. Sitten mennään tällaiseen hallinnolliseen asiaan sitten, että tuossa on vastuuvapaudesta. Mä en tiedä, häiritseekö se ketään muuta kuin minua vastuuvapaus, mutta siellä on sillä tavalla, että mä ymmärrän nämä viranhaltijat, että kun ne tekee tätä virkavastuulla, että niiden pitää saada vastuuvapaus. Ymmärrän sen, että aluehallituksen pitää saada vastuuvapaus. Ja sitten on vielä nämä eri lautakunnat ja hallituksen alueiset jaostot. Vaikka esimerkiksi henkilöstöjaostossakin, niin käytännössä me ei päätetä mistään mitään, me vaan saadaan tiedoksi asioita ja merkitään tiedoksi. Ja sitten mä ajattelin sitä, että no ok, se olisi tuo vastuuta sitten. Mutta sitten tästä tullaan se niin kuin siihen kohtaan, että meistä on aika moni jossain aluehallituksessa, jaostossa ja lautakunnassa. Niin me annetaan nyt itse itsellemme vastuuvapaus täällä salissa. Mä en tiedä, no varmaan teistä, kun te olette pitkän ajan poliitikkoja, niin teistä tässä ei ole mitään hassua, mutta tästä politiikan ulkopuoliselta niin se tuntuu vähän hassulta antaa itse itselle vastuuvapaus. No, se oli vaan semmoinen heitto. Ja tällä kertaa mä päästän teidät helpolla. Kolmas ja viimeinen asia. Niin kuin mä oon monta kertaa sanonut, että aluevaltuuston se tärkein asia on se talousarvion laadinta.
Ja toiseksi tärkein on sitten tämä tämä tilinpäätöskertomus. Ja olisi kiva juttu sitten, en tiedä meneekö noille viranhaltijoille tiedoksi, että jos saisi vaikka tämän paperisena versiona tämän tilinpäätöksen sitten, ja painokulut voisi ottaa vaikka joululahjarahoista. Ja kaikesta huolimatta, iso kiitos kaikille sotelaisille. Hyvin te olette vetäneet. Ja teille kaikille arvoisat valtuutetut ja muut läsnä olevat, hyvää kesää, aurinkoista sellaista. Kiitos.